Kapina. Nuoren, riuskan urosluteen mieli paloi vapauteen. Kutsuttuaan heimojoukon, juhlasaliin sängyn loukon. Urho päästä olkipylvään, lausui julki aatteen, ylvään. Kansalaiset, silmät tässä surkastuvat pimeässä, niin kuin tähden laiskuutemme, kuihtuivat jo lentimemme. Ahtautta isänmaamme, hävetämme raukat saamme. Syntyväisyys painuu lamaan. Luteet, veljet, valloittamaan ryhtykäämme seinämeri. Inhottava ihmisveri, olkoon ruoka täin ja madon. Jalomman saa ludes sadon. 10 kuuliaista, sai kuin saikin seuralaista. Illan tullen viime kerta, juotiin tilkka ihmisverta. Sitten riviin sängyn laitaan, hyppy alas maton raitaan, siitä yli kirjokuteen, urhoollisen urosluteen johtamana, seinään asti, jonossa ja joutuisasti. Alkoi uljas nouseminen, pysty, mutta voitollinen. Kunnes, kun jo katto hohti, julma käsi syöksyi kohti. Juostiin sivuun, taakse, eteen. Sama tulos, lika veteen. Käsi poimi yhden tyhmän, villitsemän luderyhmän. Surullinen tapaus. Sellaista on vapaus.